Tänään mä puhun, mitä mä aloin uskoa Jumalaa. Ja miksi mä aloin uskoa Jumalaa. Ja se on mä en ikinä ottanut Jumalaa tosissaan. Mun menneisyydessä. 16 vuotta mä en nähnyt Jumalaa. Mulla ei ollut mitään kokemusta Jumalasta. Ja myös kaikki ei mua kiinnostanut. Mä en ikinä ottanut Jumalaa tosissaan ja en ajatellut sitä mitenkään isona juttuna. Oli paljon aikoja, missä mä olin enemmän agnostinen, joka on siinä välissä, että ei tiedä onks joku Jumala vai ei. Ja sit myös mä oon ollut paljon ateisti, on ollut vähän semmoista samaa. Välillä mulla oli huonoja päiviä koulussa. Ja sit mä syytin Jumalaa niistä huonoista päivistä. Vaikka mä en uskonut Jumalaa, niin silti mä syytin Jumalaa. Niin toi on ihan todella tyhmä juttu. Ja monet muutkin tekee sitä, joka on tosi surullista nähdä, että niin monet ihmiset oikeasti syyttää Jumalaa niiden omista valinnoista. Ja siitä pahuudesta, mitä täällä maailmassa on. Syyttää Jumalaa siitä, eikä taju sitä, että kaikki pahuus, mitä täällä maailmassa on meidän ihmisten aiheuttamaa. Mut kuitenkin, niin 16 vuotta mä olin se hauska kaveri aina koulussa ja mä pistin aina kaikki ihmiset nauraa ja mä olin koitin saada muut nauraa ja se oli mä etsisin hyväksyntää tosi paljon muilta ja etsisin hyväksyntää maailmasta. Mut sit se vei vaan vihaan ja mä en pelkästään etsinyt hyväksyntää maailmasta, mut mä myös seurasin omia tapoja tosi paljon. Ja kun mä seurasin omia tapoja, niin se vaan vei huonompaa suuntaan. Oli aikoja, milloin mä olin masentunut, monet yöt mä itkin, vaikka se oli vielä tosi outoa, koska ei se ollut sillä niin iso syytä, mä vaan itkin yöllä ja mä olin masentunut. Mut sit kuitenkin seuraava päivä mä olin ihan normaalisti. Ja mulla on ollut paljon vaikeita aikoja ja hyviä aikoja, mut kuitenkin niin sen jälkeen kun mä oon alkanut seuraa Jumalaa, niin no joo, on mulla silloinkin ollut huonoja hyviä hetkiä, mut ne huonot hetket on aina ollut silloin, kun mä oon mennyt poispäin Jumalasta ja Jumalan suunnitelmasta. Mut kuitenkin niin ennen Jumalaa niin oli semmonen, tää kuulostaa tosi hauskalta ja tosi hölmöltä ehkä, mutta siis tää ei oo mitä mä aloin uskoa Jumalaan. Ei kun siis aloin, mut en alkanut seuraa Jumalaa, eikä mua kiinnostanut uskonnot tai mitään. Mut siis, jos tiedätte pelin CSGO, mä avasin vähän keissejä, vaan joku pari keissiä. Mä jätin yhden keissin ja sit mä rukoilin, että mä saisin kultase siitä. Ja sit mä sain oikeesti kultase. Niin siis se oli ei se oo miten kaikki alkoi, koska se on aika hauska juttu. Mutta mä aloin kuitenkin sen jälkeen, mä aloin uskoa, että on jonkinlainen Jumala jossain. Mutta ei mua kiinnostanut sillä, että en mä ottanut sitä niin isosti tai mitään. Ja mä vaan ajattelin, että okei, joo, nice, siellä nyt on varmaan joku Jumala. Ja mä en kysynyt sen jälkeen mitään uutta vihjettä, että on Jumala, koska mä en ottanut sitä niin kauhean tosissaan. Ja myös mä uskoin kyllä, että koska siis usko on avain tosi monen asiaan ja myös usko on avain Jumalan hyväksyntään. Siis ei, että Jumala hyväksyy sut, mutta sä hyväksyt Jumalan. Niin usko on avain siihen. Mutta kuitenkin niin silloin mä aloin uskoa, että on Jumala. Mutta en mä koskaan alkanut seuraa Jumalaa tai mitään. Mutta kuitenkin niin 4 kuukautta sen jälkeen kun mä saan se kultasa, niin ihan yhtäkkiä mä en nyt kerro kaikkia yksityiskohtia, koska se on mun ja Jumalan välillä. Mut kuitenkin niin mä 4 kuukautta sen jälkeen, kun mä sain sen kultase, niin mä sain encounterin Jumalan kanssa. Eli silloin Jumala näytti itsensä mulle semmoisten yhdistysten kautta, missä Jumala näytti, että hän on aina ollut läsnä sillä, että hän on aina näyttänyt sen, tai ei ole siis aina näyttänyt, mutta näytti silloin, siinä päivänä, kun mulla oli se encounter, näytti, että hän on aina
niinku nähnyt, mitä mä oon tehnyt, ja hän tietää, mitä mä oon tehnyt. Hän tietää kaiken. Ja niinku silloin oli niin paljon noita yhdistelmiä, mitkä yhdistyi niinku mun elämään, ja se oli niinku, mulla oli semmoinen tunne, mikä on niinku sanaan kuvaamaton. Siihen aikaan vielä mä niinku etsisin uusia tunteita, ja mä etsisin niinku mä niinku jahtasin tunteita, omia tunteita ja omia haluja, joka vei vaan pahempaa suuntaan. Ja nyt kun mä tiedän, niinku mihin suuntaan mä olin menossa, niin siis tällä hetkellä, niinku nyt tänä päivänä, jos ikinä mä en olisi löytänyt Jumalaa, mä olisin joko vankilassa, tai sit mä olisin kuollut, tai mä olisin jossain tosi isoissa huumeissa, koska mä olisin oikeesti niinku todella pahassa suunnassa. Niinku, voi oikeesti olla aika todennäköisesti, että mä olisin kuollut nyt, jos en olisi ikinä hyväksynyt Jumalaa. Ja se on niinku tosi iso juttu ajatella niin, mut kuitenkin niin silloin siinä Encounterissa niin se oli niinku se tunne oli niin sanankuvaamaton. Se oli niinku pelkoa, hämmennystä, mut myös se oli rauhaa, kauneut. Ja sit se oli myös niinku kaikista eniten niin se oli tarkoitusta, koska sieltä niinku maailmasta mä en löytänyt ikinä tarkoitusta. Mä seurasin omia tapoja, mä etsisin hyväksyntää maailmasta, ja se vei vaan niinku tuhoon. Siitä ei tullut mitään muuta kuin vaan pahaa. Ja niinku, joo, oli ihan hyviä hetkiä joskus, mut se oli vaan niinku väliaikaista halua, väliaikaista iloa, joka ei edes vienyt muuta kuin huonompaa suuntaa. Et väliaikainen ilo on niinku asia, mikä on niinku sokeuttanut tosi monet ihmiset, ja se on surullista nähdä, että niinku tosi monet on sokeutunut pelkästään niinku tommoseen mukavuuteen, väliaikaiseen mukavuuteen, ja se on tosi huono juttu. Mut kuitenkin niin silloin mä sain sen tarkoituksen, mitä mä en löytänyt 16 vuoden aikana, mut sit sinä yönä, kun mä tapasin Jumalan, niin mä sain sen tarkoituksen, mitä mä etsisin. Ja mä oon tosi kiitollinen tähän päivään asti, että mä oon saanut sen tarkoituksen. Ja se tarkoitus on seurata Jumalaa, rakentaa suhdetta Jumalan kanssa ja mennä eteenpäin Jumalan suunnitelmassa. Ja mikä on Jumalan suunnitelma, niin sitä ei välillä aina tiedä, mutta miten mennä eteenpäin siinä on, että sä pistät Jumalan ensin joka ikiseen tilanteeseen. Koska silloin kun sä pistät Jumalan joka ikiseen tilanteeseen, niin sä menet eteenpäin hänen suunnitelmassa. Koska silloin sä et oo niinku distracted. Mä en nyt ihan muista mikä se on suomeksi se sana, mut niinku että sä meet poispäin Jumalasta, niin se on tosi huono juttu. Mut jos sä meet vaan eteenpäin, sä et oo niinku distracted, niin silloin sä meet eteenpäin Jumalan suunnitelmassa. Ja sen Encounterin jälkeen, niin usko oli se avain niin kuin Jumalan hyväksymiseen. Mä sain silloin Pyhän Hengen. Mä en tiennyt mitään uskonnoista, mä en tiennyt Jumalasta mitään, mä en tiennyt yhtään mitään mistään uskonnosta. Se oli vaan todella hieno kokemus, johon oli avain mun usko. Ja sekin on niin kuin Jumalan lahja, mun usko. Ja niin kuin, silloin kun mä aloin uskomaan, tai niin kuin aloin seuraamaan Jumalaa, niin mä niin kuin hyväksyn Jumalan, mutta se sana hyväksyminen, niin se oli jopa vielä enemmän. Niin kuin, se on vaikea selittää, mutta niin kuin, mä hyväksyin Jumalan, en pelkästään olemassaolon, koska mä tiesin jo, että joku Jumala on olemassa. Mutta mä niin kuin löysin Jumalan, niin mä hyväksyin Pyhän Hengen. Ja silloin mä sain Pyhän Hengen, jos oli se tunne, mikä on niin kuin sanaa kuvaamaton, sain sen tarkoituksen. Mutta siis 16 vuotta, kun mä en nähnyt Jumalaa, mä en tuntenut, mulla ei ollut mitään kokemusta Jumalankaan, eikä ollut mitään niinku semmosia isoja sattumoita, ei tapahtunut. Jotain pieni joskus ehkä joo, mutta kuitenkin niin sen jälkeen kun mä olen seuraan Jumalaa, niin semmosia epätodellisia niinku luonnottomia sattumoita tapahtui niinku ihan todella paljon. Ja niinku se on tosi hieno juttu, miten niinku kun mä en nähnyt yhtäkään semmoista 16 vuoteen, nyt mä oon niinku uskonut 1,5 vuotta about, vähän yli, niin mä oon niinku nähnyt niin paljon tommosia sattumoita, jotka on niin täydellisiä, koska ne vielä yhdistyy. No yksi esimerkki on se, että niinku,
koska mä aloin niinku sen jälkeen, kun mä aloin uskoa, niin mä aloin tekemään enemmän semmosia muistiinpanoja ja niinku vähän päiväkirjan tapasta. Niin se, mitä mä oon kirjoittanut sinne, koska siis mähän en tiennyt vielä mitään uskonnoista silatti, Jumala johdatti mut kristinuskoon ja raamattuun, että mä voin tietää, kuka Jumala on, niin ne vanhat muistiinpanot sieltä ajasta, kun mä en tiennyt vielä mitään raamatusta ja kristiuskosta, niin ne on niinku yhdistynyt raamattuun, mitä raamatussa sanotaan, ihan tosi paljon erilaisia versejä ja jopa chaptereita niinku koko raamatussa. Niinku on niin monet asiat vaan niinku yhdistynyt siihen. Ja se on vaan yksi esimerkki. On tosi paljon vastattuja rukouksia, tosi paljon, eikä se ole mikään pieni juttu, niinku tosi paljon isoja vastattuja rukouksia. Mun vaari esimerkiksi oli niinku, sillä oli paniikkikohtauksia, mut sit rukousten jälkeen ne loppu vaan yhtäkkiä. Ja niinku tosi paljon vastattuja rukouksia ja sitten on myös tosi paljon unia, jopa visioita, missä mä oon niinku nähnyt tulevaisuuteen, mikä on sitten tapahtunut. Ja noi unetkin, niin ne ei ole mitään perusunia, vaan on niinku... Yksi uni on esimerkiksi semmonen, missä mä näin Jeesuksen, hän tuli takas niinku maailmaan ja otti niinku mut ja monet muutkin taivaaseen vissiin. Ja niinku, siis se uni oli tosi... No se on eri juttu, mut siis... Eri puheenaihe siis, mutta siis tosi paljon semmosia uniikin, mitkä on niinku yhdistynyt tulevaisuuteen ja myös ollut varoituksia jostain tulevaisuudesta ja visioita, kuten mä sanoin. Sitten on tosi paljon myös jopa niinku ennusteita, että niinku mä oon saanut ennusteita, jotka mä oon ennustanut niinku just esimerkiksi niissä muistiinpanoissa mä oon ennustanut tulevaisuuteen ja se ennustus on niinku mä oon saanut Jumalalta ja on niinku mä voisin koko päivän puhua niistä. On niin paljon niitä niinku sattumoita, jotka on vielä niin niinku yhdistynyt täydellisesti, että siinä ei ole mitään virhettä. Että se on täydellisesti yhdistynyt ja se on oikeasti ihan tosi niinku hieno juttu, miten niinku kaikki on yhdistynyt. Ja siis 16 vuotta mä en kokenut mitään semmoista. Mut sen jälkeen kun mä hyväksyin Jumalaa mun sydämeen, niin sen jälkeen niinku noit vaan alkoi tapahtua. Koska Jumala on totta. Jumala on aito. Ja mulla ei ollut niinku johonkin vuoteen, mulla ei ollut mitään niinku mikä se sana on? Ei ollut mitään niinku ei epäilyä, mutta niinku doubt. Mä en tiedä nyt mikä se on suomeksi. Se on tosi paljon enkusanoja, mitä mä en muista aina suomeksi, mutta mä oon niinku ei ollut semmoista niinku että mä oon ajatellut, että Jumalaa ei olisi olemassa. Ei ole niinku vuoteen ollut semmoista hämmennystä, että mä luulisin, että Jumalaa ei ole olemassa. Että niinku se on tosi selkeä juttu, että Jumala on olemassa oman kokemuksen takia. Ja usko oli avain siihen niinku kokemukseen. Ja se on niinku, mä oon paljon myös oppinut, niinku opetellut, en nyt vielä niin paljon, mutta on aika paljon silatti opiskellut vähän muitakin uskontoja ja tommoista niinku kattonut, niin kyllä se on niinku myös historiallisesti kattoo tohon... Jaha, Endermani tuli sinne. Siis kattoo historiaa, niin tosi paljon on kyllä... Tosi paljon on niinku historiallisesti niinku todistettuja faktoja. Jeesuksenkin ristiinnaulitseminen on historiallisesti todistettu fakta. Ja se on niinku... Siinäkin on, se on eri puheenaihe, tosi paljon historiallisia faktoja ja evidenssejä tuohon raamattuun, niinku, ja raamatussakin on, niinku, ei ole vieläkään, että nykypäivään asti ei ole löydetty mitään, mikä olisi niinku, silatti kieltäisi raamatun, niinku, mitä raamatussa sanotaan, että siellä olisi joku väärennetty juttu, että niinku historiallisesti ei ole mitään niinku, vääriä faktoja. Esim. Koranissa, islamin Koranissa sanotaan, että Jeesus ei ristiinnaulittu, mutta se on kuitenkin historiallinen fakta, että on ristiinnaulittu Jeesus. Ja koska Jeesus on ristiinnaulittu, niin me voidaan kaikki oikeasti hankkia se niin suhde Jumalan kanssa, koska Jumala näytti armon meille Jeesuksen kautta, että Jeesuksen kautta me voidaan oikeasti elää ja hankkia se suhde Jumalan kanssa, koska niin kuin Jumala on antanut meille sen armon, koska me kaikki ollaan tehty syntiä ja yksi synti jo niin kuin on tuomittu. Meidät on tuomittu yhdestä synnistä jo. Niin
Jumala tiesi, että me tarvitaan armoa, niin hän lähetti hänen oman poikansa meille niin kuin maailmalle, että hänen kautta me voidaan sitten elää ja niin kuin oikeasti rakentaa sitä suhdetta Jumalan kanssa. Että Jumala on näyttänyt meille tosi paljon armoa ja siitä on pakko olla kiitollinen. Ja miten olla kiitollinen on oikeasti rakentaa se suhde Jumalan kanssa, koska se on mitä hän haluaa. Ja kaikki se kokemus, niin mitä maailmassa saa, se kokemus ei vie muuta kuin tuhoon. Mutta se kokemus, mitä saa siinä suhteessa Jumalan kanssa, niin se on aitoa ja se antaa tarkoitusta. Ja uskoa, se nostaa uskoa. Ja se on kaunista ja se nostaa myös rakkautta. Mut maailmassa sitä ei löydy. Maailmasta sä et saa mitään tarkoitusta. Mut kuitenkin niin meidän pitää ottaa kyllä Jumala tosissaan. Pistää hänet ensin jokaiseen tilanteeseen. Koska se on ainoa asia, mikä on tärkein asia, on pistää Jumala ensin ja vaan ottaa hänet tosissaan. Ja myös tärkeä asia on olla oma itsensä Jumalan kanssa, koska se on mitä Jumala haluaa, että me ollaan oma itsemme hänen kanssa. Ja jos on jotain, mikä ei ole Jumalalla hyväksyttävää, niin meidän pitää mennä siitä poispäin. On tosi paljon haluja, mitkä ei ole niin kuin Jumalalle hyväksyttäviä. Jumala ei hyväksy niitä. Ja niin kuin, mullakin on tosi paljon haluja, mitä mä en ole, niin on tosi vaikea lopettaa ja koitan lopettaa. Mut kun seuraa Jumalaa ja pistää niin kuin keskittyy häneen eniten, niin kyllä sä tulet pärjäämään. Kyllä sä tulet niin kuin pääsee pois niistä haluista. Ja siis Jumalan seuraaminen ei ole helppoa, mutta se antaa sen tarkoituksen. Ja se tarkoitus antaa niin kuin enemmän helpotusta. Maailmassa kaikki nuo väliaikaiset halut, ne vie vähän pahempaa suuntaan. Mutta kun sä seuraat Jumalaa, niin se menee vaan parempaa suuntaan. Maailma menee pahempaa suuntaan, mutta Jumalan seuraaminen menee parempaa suuntaan. Niin meidän pitää pistää Jumala ensin, koska se on mikä on tärkeintä. Ja se on elämän tarkoitus. Pistää Jumala ensin ja rakentaa sitä suhdet Jumalan kanssa. Se kokemus, mitä mullakin on ollut, mä oon tosi kiitollinen Jumalalle siitä. Me kaikki voidaan saada hienoja kokemuksia, mutta kaikki ei ole kokemuksesta edes kiinni. Kaikki on vain Jumalasta kiinni. Meidän pitää pistää Jumala ensin jokaiseen tilanteeseen. Pitää ottaa Jumala tosissaan. Koska se on tärkein asia. Pistäkää Jumala ensin ja ottakaa hänet tosissaan. God bless. Mä toivon, että tämä video auttoi.